Musta on Jakubi, tervetuloa Pihlainmäkeä PK35. Kiitos. Kerro vähän, että minkälainen, että mitä sulle kuuluu nyt, kun futisommat taas palaa puolen vuoden tauon. Hyvä kuuluu, että toi tauko oli tarpeeseen. Mulla on tosi rankka ura. Tapahtumarikas ura, niin toi tauko teki tosi hyvä ja kiva palata takaisin futiskentille. Niin, otetaan ihan nopeasti. Viime kaudella niin oli taas Oulussa eka ja sitten meni tässä kohon sieltä loppukaudessa, mitä viime kausi oikein sisälsi. Siinä oli varmaan taas kaiken näköistä. No jaa, oli tosi rikkinäinen kausi. Mun meni pohkeet 2 kertaa ja mies oli koko ajan jumissa, niin oli pakko pitää taakoja, että sain itse fyysisesti kuntoon. Ja nyt käyn katsoa paljon pelejä ja rupesi tekemään mieli palata futiskentille. Mennään ajassa vähän taaksepäin. Sä pelasit PK35 junnoissa vuoden verran, 10 vuotta sitten noin. Mitä muistoja sulla on siitä ajasta? No hyvin muistoja. Pelasin ASM:ssä ja voitettiin pronssia. Ja, nousin miesten mukana treenaa ja tarjottiin diilikin, mutta ei päästy yhteisymmärrykseen. Vaihdoit sitten honkaan, mistä sitten sun muistetaan ja tunnetaan enemmänkin sen jälkeen. Minkä takia sä päätit nyt tulla PK-riveihin? No PK-entuudesta tuttu seura mulle. Tää pelaa paljon frendejä. Ja haluaisin aloittaa vähän rauhallisemmin, niin PK on hyvä paikka ja tuttu meistä mulle, niin on helppo. Niin tosiaan Veikkausliigassa kuitenkin olet pelannut viime vuoden, niin nyt tulet pelaamaan 2. Niin mikä tähän oli syynä? No, ollut 7 kuukautta pelaamatta, niin jostain pitää aloittaa ja tämä on hyvä askel mielestäni. Sä olit aiemmin ensimmäistä kertaa joukkueen harjoituksessa, millainen meininki siellä on? Tosi hyvä, rento ja hyvä meininki. Vaatimustaso on korkealle, vaikka pelaa 2, niin se näkyy heti eilen. Millä tavalla se näkyy? Hyviä treenejä ja coach on vaativa ja se näkyy elintreenissä. Millaisessa kunnossa sä oot tällä hetkellä? No pitkä pelaamatta. Kyllä eilen vähän tuntui pahaa treenien lopussa, mutta kyllä se tästä. Tämä oli vähän treenejä alle. Onneksi just eilen mä kuulin, että meillä on maanantai peliä ja siitä pari viikon tauko, niin se on hyvä mulle, että pääsee sitten paremmin. Nähdäänkö sinut maanantaina omarosuudesta sanottuna? Toivottavasti. Kyllä tekee mieli päästä kentältä. Tietenkin sinulla ei vielä ihan hirveän iso kuvaa tästä muista joukkueesta, mutta millainen fiilis sinulla tulee tuosta ensimmäisessä sen joukkueen kanssa? Hyvä fiilis. Joukkueessa on sekä vain kokeneet pelaajia, paljon nuori pelaajia. Niin tosi kiva. Mun mielestä se on hyvä yhdistelmä. Mitä odotuksia sinulla on nyt tästä? Tästä ajasta PK35 paikassa? Hyvät on odotukset, että haluan päästä pelaamaan ja päästä auttamaan joukkueen tavoitteisiin. Kiitos Musa. Tervetuloa. Kiitos paljon.